hyvät ihmiset, ollaan tässä Atselmin tiiristöksessä. Ja Atselmi on tuossa suunnassa, tästä on vielä 0,5 kilometriä matkaa. Siinä meillä oli yllätys se, että se on tie poikki tuosta järven päästä, sinne ei linja-autolla pääse, niin kuin silloin viimeksi kävimme. Ja viime vuonnakin. Niin, hyvät ystävät, me olemme tässä nyt Luttojoen rannassa. 64 kilometriä ja 300 metriä Suomen rajasta, nykyisestä valtakunnan rajasta. Tästä on matkaa tuonne osasto Pennasen tai osasto Petsamon päätukikohtaan Atselmivaaralle hiukan toista kilometriä. Emme valitettavasti päässeet sinne nyt linja-autoilla, kun tie on poikki. Talvisodan jälkeen, silloin 40, painostus Suomea kohtaan tuolta Neuvostoliiton suunnasta jatkui hyvin voimakkaana ja Suomessa koettiin todellisena uhkana Neuvostoliiton toiminta, ja kun nyt jälkeenpäin tiedämme todellisuudessakin, mikä heillä oli tarkoitus, niin uhka ei ollut suinkaan mikään kuviteltu. Painostus jatkui. Suomi pyrki kaikin keinoin pääsemään jonkun muun suurvallan yhteyteen ja suojelukseen, ja ainoaksi sitten osoittautui Saksa, sillä Suomi ja Ruotsi olivat periaatteessa motissa valtameriltä sen jälkeen, kun Saksa miehitti Norjan huhtikuussa ja 40. Se on välirauhan aikana, silloin 40 vuoden kesällä Saksan kanssa solmittiin sopimus tuosta lomalaisten kauttakulusta Suomen kautta tuonne Pohjanlahden satamiin ja edelleen Saksaan ja kumpaankin suuntaan. Samanlainen sopimushan oli tehty Neuvostoliiton kanssa Hangon vuokra-alueen suhteen. Ja saksalaisia joukkoja liikkui sitten jo 40 kesällä täällä Lapin teillä. Jossakin vaiheessa, kukaan ei tiedä tarkkaan missä kohtaan, Saksan valtakunnanjohtaja Hitler oli tehnyt päätöksen hyökkäyksestä tuonne itään Neuvostoliiton lyömiseksi. Sitä ei kerrottu suomalaisille, tuskin kovin monelle Saksassakaan, mutta valmistelut alkoivat 40 syksyllä viimeistään. Talvella 40-41 Saksassa kävi suomalaisia sotilaita parinkin kertaan, ja silloin kerrottiin vaihtoehtoja, mitä voisi tapahtua mahdollisesti, mutta mitään sellaista tarkkaa ei sanottu. Toukokuussa 41 kävi uudestaan suomalaisia upseereita siellä, ja silloin on jo vähintäänkin suullisesti sovittu jotakin. Kirjallisia dokumentteja sitten ei ole löytynyt. Silloin on sovittu sellainen asia, että nimimerkillä, jos Neuvostoliitto hyökkää Suomeen, niin saksalaiset joukot vastaavat tämän Pohjois-Suomen puolustuksesta, Oulujoki, Oulujärvi tasan pohjoispuolelta, ja että täällä olevat suomalaiset joukot alistetaan saksalaisille. No, jossakin vaiheessa oli sitten todella tehty päätös, ja suomalaisillekin sitä kerrottiin jonkin verran, niin että Suomessa pantiin ylimääräisen harjoituksen nimellä taas käyntiin suojajoukkojen liikekannallepano kesäkuun puolenvälin tienoilla. Ja silloinhan sitten tämäkin joukko perustettiin, ja meillä on tässä nyt mukana veteraaneja, jotka silloin olivat joukon mukana, ja pyytäisin kertomaan, minkälainen tämä joukko oli. Jaakko Jokela, sotilasarvoni oli vänrikki silloin 41 keväällä. Petsamon erillisosasto, jota kutsutaan myös osasto Pennaseksi ja osasto Petsamoksi. Se perustettiin jo toukokuun ensimmäinen päivä 1941, jolloin Ivalossa siihen asti toiminut 12 prikaatin 3. pataljoona muodollisesti lakkautettiin, ja siitä perustettiin sitten tämä Petsamon erillisosasto.
Sen komentajana toimi tällöin majuri Into Ahonen. Suojajoukot, joihin Petsamon erillisosasto jo perustamiskäskyn mukaisesti kuului, ne liikekannalle pantiin kesäkuun 10. päivä. Ja 9. päivä kesäkuuta otti majuri Antti Pennanen Petsamon erillisosaston komentajan tehtävät vastaan Into Ahoselta. Ja Pennasen johdolla tämä osasto muodostettiin sotavahvuuteen. Reserviläiset kutsuttiin mukaan. Tämä käytännössä tapahtui muun muassa sillä tavalla, että rakennusmestari Reino Roivainen sai Vändrikki Roivaiselle osoitetun käskyn saapua välittömästi Ivaloon ja ilmoittautua majuri Pennaselle. Reino saapui, Pennanen antoi käskyn. Reino saapui siis Kaamasen tietyömaalta. Kaamasesta Karikasniemen suurella kiireellä rakennettiin tietä, jonka rakentamisesta oli sovittu saksalaisten kanssa, että se rakennetaan nopeasti. Reino sai Pennaselta käskyn, mene takaisin sinne työmaalle ja ota kaikki miehet tänne. Ja Pennasella oli semmoinen paperi, että kaikki muut vanhemmat käskyt murtuivat sen eessä. Se tapahtui niin kuin Pennanen käski. Ja sillä tavalla muodostui Petsamon erillisosastosta joukko-osasto, jossa oli edustaja lähes jokaisesta suomenkielisestä kunnasta. Osasto käsitti 3 kiväärikomppaniaa, joista yksi oli 36. rajakomppania, joka oli sodan alussa Petsamossa. Myöhemmin tuli sitten osaston yhteyteen. Edelleen kuuluu konekiväärikomppania ja KRH-komppania sekä patteri, lyhennetyin kenttäkanunoin. Patteri kuljetettiin heti tilanteen alettua Petsamoon ja toimi sitten Jäämeren rannalla kesän ja syksyn 1941, samoin kuin 36. rajakomppania. Tällä tavalla se Petsamon erillisosasto on muodostettu. No, minkälaista se miehistöaine oli noin kunnoltaan ja tuommoista, sanotaan, miten pystyi olemaan metsässä? Koko joukkohan oli niin kuin tehty tämmöiseen tehtävään. Ne olivat Kaamasen miehet, ne olivat työmiehiä, tottuneet mitä raskaimmissa oloissa toimimaan. Sitten nämä reserviläiset, siellä tuli poromiehiä ja muuta Pohjolan väkeä. Ja tietysti tämä varusmiesaines, joka oli sen 3. pataljoonan jäljiltä, siinä oli ikäluokka 20 sekä huhtikuun alussa palvelukseen astunut ikäluokka 21. Nuoria parhaassa kunnossa olevia miehiä, 20 ikäluokka oli saanut täydellisen koulutuksen ja se 21 ikäluokka, se mulla monesti jälkeenpäin on kyllä säälittänyt, että aika vähäisellä koulutuksella, vähän yli 2 kuukautta ne ehtivät asetakkia kantaa, niin ei kun etulinjaa. Tällä pohjoisen suojajoukot, oikeastaan kaikki joukot täällä pohjoisessa, oli sitten saatettu sodan ajan kannalle 15. päivä kesäkuuta mennessä, ja etelässäkin joukkojen perustaminen jatkui. Saksahan hyökkäsi Neuvostoliittoon sitten kesäkuun 22. päivä, mutta ei täältä pohjoisesta, vaan ainoastaan tuolla Keski-Euroopan suunnassa. Neuvostoliitto pommitti Etelä-Suomen kaupunkeja päivää myöhemmin, ja sittenhän siitä Suomi sai syyn todeta, että ollaan sodassa kyseisen valtion kanssa. Siinä oli semmoinen pikkunen jippo, vähän mainelaukauksen johtaa jippo, joka tehtiin kyllä täältä päin. Eli saksalaiset pommikoneet pommittivat Leningradia. Ne lähtivät sieltä Baltian kentiltä
mutta ne eivät olisi päässeet enää sinne takaisin lentomatkan takia. Ja oli sovittu suomalaisten kanssa, että ne laskeutuu Etelä-Suomen kentille, jossa ne tankataan ja ne jatkavat siitä sitten pois. Se pidettiin täynnä salaisuutena kyllä sitten muilta kuin asiaan vihkiintyneiltä sotilalta, että tällainen oli tehty. Ja Neuvostoliitto väitti, että nämä pommikoneet olivat nousseet Suomen kentiltä, että Suomesta pommitettiin Leningradia ja iskivät sitten takaisin suomalaisille kentille. Tarkoituksena oli härnätä Neuvostoliitto tekemään jonkinlainen hyökkäysele, että voitaisiin todeta, että Neuvostoliitto se hyökkäsi. Mutta tämmöinen jippo siinä oli. Täällä pohjoisesta sitten oli jo 16. päivä kesäkuuta, niin nämä pohjoisen joukot oli alistettu saksalaisille. Ja täällähän oli sellainen operatsiooni menossa, että saksalaiset siirsivät kahta divisioonaa, toista pohjoisesta etelään ja toista etelästä pohjoiseen. Ja ne oli sillä tavalla sitten ajoitettu, että ne kohtasivat tuossa Rovaniemen seutuvilla, ja niiden piti mukamas siinä ohittaa toisensa. Ei niitä voitu panna vastakkain tuolla kapeilla teillä, vaan niiden piti siinä kohdata toisensa, toisen väittää ja toisen jatkaa. Mutta olipahan se tietenkin tiedossa joka puolella, myöskin Neuvostoliitossa, että viitoitus oli järjestetty Rovaniemeltä jo Sallan suuntaan. Tämän valtioneuvoston, tai presidentti totesi valtioneuvoston esittelyssä, että Suomi on sodassa, niin sen jälkeen sitten hyökkäysvalmistelut pääsivät käyntiin täällä pohjoisessakin. Ja täällähän saksalaiset joukot tultuaan sitä ennen jo Suomen puolelle tietenkin, niin aloittivat hyökkäyksen kohti Murmania ja Murmanin rataa kuun vaihteessa, tai aivan kesäkuun lopussa. Ja tämäkin joukko sitten lähti liikkeelle ja mukana on veteraaneja, jotka olivat silloin lähdössä. Miten te Ivalosta lähditte? Heino Turpeinen ja noin 20 syntynyt. Me lähdettiin kuorma-autolla, tultiin niin pitkä sitä pääsi. Ja sitten reput selkeä ja ammukset ja sitten lähdettiin tänne kahlaamaan tätä jokivartta tuonne ylöspäin. Joo. Tämähän oli siis silloin Suomi-nimisen valtion maata. Eli talvisodassahan Suomi ei menettänyt tätä Petsamon aluetta, muuta kuin kalastajasaarennon nokan siellä aivan pohjoisessa. Eli pojat olivat tässä kohtaa vielä ihan omalla maalla. Ja muistatko, minä päivänä lähditte? En ole varma siitä päivämäärästä, mutta kesässä joka tapauksessa oli. Kesäkuun loppuun? Niin oli. Tuosta Ivalosta lähdettiin ja mehän saatiin kova koulutus tuolla alaluostarilla, siis sotilaskoulutus. Joo. Ainila oli siellä vetämässä, joka kyllä piti huolen, että siellä ei liikaa kuhnittu. Valtakunnan rajahan tämä joukko ylitti ensimmäinen päivä heinäkuuta, eikö ollut näin? Se oli kesäkuun 29. päivä. Joo. 29. päivä kesäkuuta, selvä. Kello 11. Kello 11. Ja tässä joen suunnassa sitten tämä osasto eteni. Ja missä saitte ensimmäisen taistelukosketuksen? Onko muistissa? No joo, minä lähdin vähän jälkeen tämän pääjoukon jälkeen. Ja se oli heti radan pinnassa tuossa, siinähän oli semmosia puhelinlangankoria tai semmosia asentajia siellä. Yksi oli puussa ja toinen siellä maassa ja se kun amputtiin sinne puuhun tietenkin se toinen. Heti tuossa rajalla, mitä minä muistan. Eli se oli hyvin lähellä sitä vanhaa. Tuo vanha talvikylä. Niin, ihan siis tää pinnassa, rajan pinnassa, entisen rajan pinnassa. Hyökkäyshän jatkuu sitten eteenpäin tuonne, että joukkohan kävi aika lähellä ristikenttää ja ristikentässäkin partiota kävi useitakin. Akkajoen ylityksen muista oikein hyvin. Mentiin niin, että ihan tätä Luttojoen pinnassa ja Akkajoki kun lähtee, niin se oli Suomen puolella se suu. Ja siitä se vitikko ylitettiin ja me oletettiin, että meitä ammutaan heti, kun me mennään rajan yli. Mutta ei siellä mitään mennyt, mutta niin, meilläkin piti niin kiirettä, että mulla lakki jäi ja
Minä olin lakitta jonkun aikaa. Luttokylästä otin venäläisen laki, vaan joku varoitti, että täällä hitoisa päättä sut ammutaan vielä. Ja niinhän se täytyy hävittää se ja panna jotakin liinaa päähän. Se oli kuuma kesä ja pää meinasi palaa. Ne pari sääskiäkin, niin sekin suojaa teki vähän, mutta se oli vähän hankala pitää lakkia, mutta mulla jäi nimi mainittaa, että Virkkula ja alikersantti ja viestissä toimin ja taisteluheen varsinaisesti osallistunut, mutta hirveän paljon rakennettiin linjoja tänne. Ja meillä loppui tapsit, niin meissä oli kevyt kiinteitä. Niitä on kymmeniä kilometriä vety tähän Kairaan meidän viestijoukkueen, niin ja varsinkin kun meillä oli joukkue jaettu niin, että kaksi ryhmää oli asevelvollisia, että minäkin oli siihen, ja kaksi reserviläisiä. Ja se pakkas olla se työnteko, että ne vakinaisen miehet tekivät ja reserviläiset makasivat. Kyllähän tiukan paikankin tekivät, mutta että tämmöistä se meillä se oli tosi työtä. Taistelu ei jouduttu kuin sattumalta. Niin tämä joukkohan hyökkäsi tuonne. Tehtävänä oli suojata tuolla Jäämeren suunnassa hyökkäävän saksalaisen joukon sivusta etenemällä ristikenttä ja sieltä valmistautua jatkamaan sitten kohti Kuolan kaupunkia. Ja kovia taisteluja käyden eteni tuonne valtakunnan rajan ylitte kymmeniä kilometrejä. Mutta sitten tuolla Jäämeren suunnassa, kun saksalainen joukko ei päässyt eteenpäin lainkaan, sehän pääsi vain itse asiassa joitakin kilometrejä, niin tämän joukon tehtävää muutettiin sitten niin, että tehtävänä oli suojata tämä sivusta perustamalla tällainen linja ja pitämällä tämmöistä uhkaa täällä Korven suunnassa, ettei tätä suuntaa vapaaksi olisi voinut jättää. Neuvostojoukkoja tuossa vastapuolella täällä metsässäkin, siis tässäkin suunnassa, oli enemmän kuin näitä suomalaisia. Eli heillä oli mies ylivoima. Ei ehkä ensimmäisinä päivinä, mutta heti kohta sen jälkeen. Ja kuuluisia taistelupaikkojahan tuolla on muun muassa Nokikukkula. Oliko tästä joku Nokikukkulalla? Minä olen Eelimäkin nimi ja olin silloin alikersantti, mutta ei äsken sanomatta. Siinä, niin kuin sanoin, niin minä lähdin muutama päivä tämän pääjoukon jälkeen. Ja siellä kun tavoitettiin näitä, niin muun muassa Jokala Jaakko tuli jo haavoittuneena vastaan. Siellä kannettiin paareilla ja siinä oli muitakin. Mutta minut määrättiin, me olin niin kuin sen yksikön lääkintäaliferin ensi alkuun. Ja muun muassa Nokikukkulan taistelu on sellainen taistelu, joka oli ainakin minulle ihan pahin. Siinä tuli, niin melkein saa sanoa, päättömiä, jalottomia ja niiden tahtoi kuolla käsiin, kun kesä oli kuuma ja veneellä lähtiä niitä ivaloon saattamaan ja tuolla tavalla. Se tuntui aika pahalta ja minäkin jouduin siinä sitten. En muista, että Lampe ja sillä oli oma nimensäkin, mistä ne hyökkäsivät sieltä ja siinä meni paljon meidän poikia. Ja kyllä kai se Euskan varassa mulla kävi, kun niin minä lähdin sinne ja tämä oli meillä, ne ampuisin kuin semmoisella räjähtävillä, niin ei tiennyt mistä päin niitä oikein luokia tulikaan, se oli sellainen. Ja tuon jalkoihin tässä jäähän, mutta kyllä se hyvin meni loppujen lopuksi. Luttokylän taistelu. Tästä alkaa sitten, niin minä liityin noihin kaukopartioon joukkoihin. Se oli jatkuvaa kaukopartiointia sitten loppuaika minun. Tässä vieretään muun muassa hyvä kaveri. Iltapäivä. Nokikukkulalla. Kyllä, olin. Sieltä sitten ensimmäinen komppania vetäytyi ensimmäisenä pois siltä ja niin jotain sekoituksia siinä tuli sitten ja mutta niin ei siinä meillä kuitenkaan, mehän oltiin toinen komppania, siellä oli siellä varsinaisessa linjassa ja me oltiin niin kuin siinä varmistamassa ja piti hyökätä eteenpäin, mutta tämä meidän johtaja, se Heiskanen, niin se antoi määräyksen perääntyä ja niin me lähdettiin sieltä. Kai siis se nahka säilyi sillä lailla. Pääosa tätä joukkoahan oli itse asiassa olikin jo motissa.
Niin. Eli siinä oli neuvostojoukkoja ympärillä joka puolella ja sitten murtautui sieltä ulos ja hivuttautui ulos, mutta sinnehän jäi kaatuneenakin paljon miehiä. Ja on tuon Nokikukkulaan kuullut niin, että siitä on 100 versiota, vaan minulla on ainakin mielestäni oikein pätevä. Minä olin niin laiska rintamaan juokse, että minä hain joukkueen johtajaa Talvisaaraa. Ja minä en löytänyt sitä, niin sitten minä sanoin jollekin upseerin siinä esikunnassa, että mitäs minä teen, että minulla on koko ryhmä ja vähän näyttää olla enempikin. Niin sanoi, että järjestä risäketju tähän, että jos sattuu tuo pettämään, kun motissa oltiin, joka puolella ammuttiin. Niin järjestä tähän suoja. Ja niin minä järjestin sen, meitä ei tullut tänne jokisuuntaan suoja se ketju, mutta kuitenkin tänne missä taistelu kuuluu. Ja no vielä oltiin siinä, sehän vähän kesti koko päivän taistelu. Niin pojat sanoi, että eilenhän tuli posti, että meppä katsoo esikunnasta, että onko se postia tullut. Minä menen esikuntaan, niin esikuntaa ei ole. Sillä seurauksella, että minä taas sitten konekiväärikomppaniassa tapasin päällikön, niin kysyin, että mitä minä teet, että minulla on näin paljon miehiä ja esikunta on hävinnyt. Ei sitä ole missään. Hän sanoi, että mennä ammukset loppuun, että mennä Luttokylästä hakemaan ammukset. Minä menin porukan kanssa Luttokylää kohti, niin sieltä estettiin, että Luttokylä on jo luovunut, että ei sinne pääse. Palasin takaisin ja sitten oli yksi haavoittunut. Niin sitä lähdettiin yrittää ja siinä mun ryhmästä kaatui leikaksen yrjö. Sen jäljestä se oli meille järkytys, kun mä rauhan ajan, välirauhan ajan yhä, ne oli kuin veljiä oltiin. Vakinaissa oltiin ja samassa kämpissä oltiin. Niin mentiin semmoisen ison kiven taakse ja tupakalle. Niin meitä ruvettiin ampua siitä esikunnan paikalta. No siitähän tuli panikko, kun munkin porukka lähti juokseen. Siellä sitten joku upseeri, se oli Korohron upseeri, että pistooli käsi, että ei saa panikkia, ei saa juosta. Mie sille viitoi, että mie tuli selittää, että tässä nyt vähän asiat sekaisin, että meitä ammutaan nyt tuosta esikunnan paikalla ja siellä ei ole esikuntaa. Mie kun sitä selvisi, niin samalla vyöryi koko rintama sieltä, se oli lampi tuolla tältä pitkä, niin se konekivärit jäi ja kaikki kanssa porukka kahta puolta ammuttiin. Ja tottahan ne välistä lähtee pois. Siinä mentiin jokia kohti ja joku oli saanut tietää, että tämä etelliset porukat on menneet jokirantaan, että sillä ei ainakaan ole joen törmän alla varmistuta eikä törmän päälläkään. Ja siitä mentiin meitä 200 miestä tai 300 miestä mentiin törmältä ihan vesirajasta ja määräys oli, että ei saa ei raksauttaa mitään vaan hiljaa. Ja siitä jononsa painuttiin ja päästiin. Ja tästä on vielä semmoinen karme. Esikuntakomppanian päällikkö mulle sanoi, että viestipoja, että pistäkääkö linjoihin linjoihin puhelimet kiinni, että soittakaa Laanilan tulli, että ottaa se esikunnan kiinni ennen kuin Rovaniemelle kerkiä, että tavoitetaan se ennen kuin Rovaniemellä on. Tämmöistä oli upseeriston keskuudessakin vihaa siitä, että kun ei mistään tiedä mitään. Lähetit ei ole pelattu. Tuli täys katastrofi siinä Nokikukkulan hommassa, juuri kun tämä toinen puoli meni pois ja tuntikausia taistellaan toisella puolella. Tämä on mun ja minusta se on ihan totta. Ensimmäinen varsinainen taistelu niiden pienten kaakoiden jälkeen, joita oli Luttokylään mennessä ja Luttokylän jälkeen. Ensimmäinen varsinainen taistelu syntyi Nuortijärven rannalla Luton suussa paikassa, joka myöhemmin tunnettiin nimellä Kalastajaniemi. Toinen komppania sai sinne tehtäväksi hyökätä ja me sinne edetessämme minun taistelulähetti huomasi, että tuollahan nuo ryssät menneet tuolla niin meidän kulkusuunnasta oikealla. Me Ainelalle komppanian päällikölle ilmoitin, että täällä ne kuule on, niin Ainela käski, että paina päälle vaan, että minä tuun perässä. Ja siinä se ensimmäinen kosketus syntyi, jonkunlainen lyhyt tulitusvaihe puoli ja toisin ammuttiin hurjasti. Ja pienten tappioiden jälkeen sitten ryssät sitä, meille pienten tappioiden jälkeen ryssät sitä häipyivät ja Ainela oli pelistä pois haavoituttua, niin siihen onneksi tuli Vänrikki Benjamin Sorro,
joka tuli niin kuin taivaan lähettämänä. Hän otti komennon käsiin ja sanoi, että haavoittuneet on pantava heti tästä pois, vietävä pois. Hän oli tullut jotenkin ihmeen konstilla veneellä sinne pitkin järvenrantaa. Ja, että ryssät kuitenkin hyökkää tähän takaisin. Ja kun meidät haavoittuneet oli siitä korjattu pois, niin ryssät tosiaan hyökkäsivät. Ja silloin syntyi varsinainen Kalastajaniemen taistelu, jossa meidän tappiot olivat 11 miestä, jotka ovat sitten sinne jääneet, vaikka ne kenttähautauksen pastori Esko Enkkelä suoritti, mutta ne jäivät sitten hakematta sieltä ja siellä ne ovat nyt sitten tulovan altaan pohjassa. Se varmistustehtävä sitten jatkui sillä tavalla, että ensimmäisen talven, syystalven joukko oli Suonikylässä, päätukikohta oli Suonikylässä, eikö ollut näin? Ja sitten siirtyi tuohon Könkäälle, minkä kohdalla tuolla kerroimme missä se on, ja mennessä ehkä, jos on aikaa, niin poikkeamme sinne Könkäällä. Ja siitä sitten eteenpäin tähän Atsleminvaaraan. Tämähän on tuollainen luonnon tukikohta, eli vettä suunnilleen joka puolella. Kapea pikkunen kannasta sitä menee sinne. Päällähän on muun muassa lentokenttä, pikkunen lentokenttä, jossa nämä haikaramerkkiset koneet pääsivät käymään. Ja menemmekin tästä nyt käymään tuolla tukikohdan alueella. Kirjasta sai semmoisen käsityksen, että tänne oli tie jo 42 kesällä. Mutta nyt otettiin sitä uusinta painosta ja ruvettiin asioita katsomaan. Ja kun se ei käynyt minun päähän ollenkaan 42 kesällä. Meihän oltiin täällä, nakupellenä oltiin tuossa. Lotat olivat Könkäällä, lähimmät lotat. Niin me aurinkoinen se alkukesä, niin me otettiin aurinko oikein tosissaan tuossa esikunnan rinteessä. Eihän tänne tietä siihen aikaan ole. Me rupesin sotapäiväkirjaa katsomaan uudestaan. Se jatkuukin sitten sillä seuraavalla sivulla, että tientekourakka, että se on Venesatamasta Muonavarastoon. Siis täällä tämä pätkä. Se tehtiin, se mulla oli äsken mielessä. Että tähän asti tuli siis kesään 42. Ja vielä keväällä 43 tuli jokin huolto tuli tähän. Tässä se otettiin maihin. Se on Könkäällä. Kyllä, joo. Niin.